Hallo, ich bin Mervi und ich bin Finnin. Es ist wieder Zeit, neben der Leselampe einen finnischen Text langsam und deutlich zu lesen. Den Text findet ihr hierunter wieder, so dass ihr das gleichzeitig folgen könntet. Der Textserie ist mit dem Fahrrad von Hamburg bis zum Zugspitze. Das ist also eine Radreise, die ich selbst gemacht habe. Und jetzt geht es los. 7 vuotta sitten kesäkuussa olin mieheni kanssa Tegernseellä. Siellä sain idean. Sanoin, minähän voisin ajaa polkupyörällä Saksan läpi, kun minulla nyt kesällä on aikaa. Ensin se oli vitsi. Puolen tunnin päästä aloin miettiä, miten sen tekisin. Sitten suunnitelma valmistui. Ajaisin Hampurista Zugspitzelle elokuussa. Aikaa ajamiseen olisi 2 viikkoa. Ajaisin pyörällä Garmisch-Partenkircheniin. Siitä menisin tietysti hissillä ylös vuorelle. Mukaan ottaisin pyörän lisäksi teltan, makuupussin ja retkikeittimen. Silloin voisin yöpyä edullisesti leirintäalueilla. Föönin, eli hiusten kuivaajan, ottaisin myös. Se on tärkeä, että voisin mennä nukkumaan iltaisin kuivilla hiuksilla. Miehelläni olisi loma myöhemmin elokuussa ja hän tulisi Garmisch-Partenkircheniin junalla. Siitä jatkaisimme yhdessä Passauhun polkupyörillä. Sieltä tulisimme junalla takaisin kotiin. Perustin blogin ja annoin sille nimeksi Fööni ja Fillari, eli hiusten kuivaaja ja polkupyörä.